Sherry, Sherry lady. Mulla on vähän jöpöttää. Blue Blue egg! Siis mulla on sininen muna. Vittu nyt mä kuulen! Ei! Älä. Rekordi päällä taas! Jaha. Joo, tehtiin taas kuumaa ja keltaista. Jaha. Tietenkin en mä syönyt käyttänyt tortilaa, mä oon syönyt jauhelihaapihivit pois ja potut ja siihenkin tuon tzatziki sopii ihan pikkusen hyvin, pikku jaffa siihen ja vähän fetaajuustoa. Torttasipuulia, ai että. Sitten jälkiruoksi tuopillinen jääkahaavia. Ai että. Itse tehtyä aika diet hacki nyt taas tulossa. Siis ihan vaan rasvatonta maitoa. Ja sitten mulla on tommoista sokeritonta karamellisiirappia, sitten steviaa, pikakahvea, ne jauhaa sekaa siinä. Sitten siitä tulee ihan vittu hyvää kahvia. Sitten vaan maitoa ja jäitä. Joo, olisiko meillä Neteeriä seuraavaksi? No vittu pitää sekä saada ne hyvät kamppeet ennen sitä. Tää niinku tehdään se portaali, käyn kattoo minkälainen alue meillä tulee, että ei nyt lähdetä vielä sinne niinku isommin seikkaille, mutta jos sattuu hyvää tuuri. Niin. Eiks täällä on lammastella aitaksi? Miten tää ois päässyt tänne? Meneppä nyt siitä. Kirjastohoitaja. Mikäslaista enchanttia? Siinähän saa aika runkkaa maasta sitä Mendin kyläläistä sieltä sitten. Niin ja se on. Pitäisikö tehdä jo sitten kohta? Se on kyllä ässistä. Mihin me pääsäättäis tuo portaali? Jaa. Olisiko se nyt sitten tänne? Usatuluukset. Oh. Nice. Blue egg! Siis mulla on sininen muna. What the fuck? Siis niinku kun se kana, se sininen kana mikä on. Pitäisikö mennä lääkäriin? Ihan oikeesti, toi on niinku... Toi on kyllä siis, ihan normaali. Miten se kana voi olla sininen? Siis mitä, ei se ole mitään, onko toi joku vittu bugi tai jotain? Onko me oikeesti, kyllä se on uusi päivitys. Jos sattuu synnyttää heti jonnekin paska-alueelle, niin... Totta. Jos on noita kultaharrakkoikin mukaan, niin voi treidata suoraan, niin sitten... Tää on kyllä vittu ihan itseri lähteä näillä kamppella sinne. Tää on vittu siis, tässä ei hyvin käy. Taika nimittäin nyt on siinä vaiheessa jo maailma, että alkaa jopa vähän ehkä... No nyt jo vähän kieltämättä tässä kuulee. Nyt yritän... Kiveä on, puuta on... Mikä se olisi nyt se paikka sille? Mä yritän miettiä vähän, että mitä tänne lähtee sitten... Voisi jokin kallion, tiedätkö, tehdä, tossa on sitä kalliota, niin johonkin siihen tehdä se sinne. Ja kaivaa sen sisälle se... Tyttää siihen kanssa ne ovet ja kaikki, et sinne ei pääse muuta kuin... Onko voisiko kyllä sitten tehdä nappeja pari siihen itse asiassa? Paitsi niin eihän sinne tuu sitä portaalista mitään pihalle, kun me tehdään se portaali sisälle se niin silleen, että sinne ei pääse. Totta, ei voisi tehdä vaan johonkin tänne pihalle. Tän on toki aika pieni vielä, että sitä on tehdä semmoinen isomman ja hienomman, niin sitten sitä tulee myöhemmin. Kyllä mä sit mietin, että mitä me aletaan tänne niinku rakentaa tulevaisuudesta, että se ei tiellä tai mitään sitä vaan tässä, mikä tässä olisi niinku järkevin paikka sillä. No siis kyllä nyt johonkin tähän seinään voi tehdä vaikka tähän näin. Niin. Oisko? Vittu tähän tuo. On tasainen. Joo, no mä panen tää aitoa, niin tehdään siihen vielä se. Grip. Hyvä kooli. Ei olisi tarpeeksi kaukana kyllä, mutta... Koko tuon puun pois tuosta. Sen ja sitten tuon toisenkin, mikä et jäi tuohon. Laitetaan suoraan. Tuli tuon noin jos. Tuosti. Nyt vielä tässä tulee symmetrin. Joo. Nyt... Joo, kato Creeperi siinä moro. Creeperihan se siinä.
Ei tähän. Lyö se siihen. Siinä. Otappa hetki, meikä kattoo. Mä tästä itelle uuden kilven vielä ja otan lapio ja hakkapajoa ihan just niin. Jinksata. Ai ettäkää mukaan siellä skeletonin alueella. Se on se. Oikeesti mua... Oli vittu hyvä se portaali, mikä me testattiin siinä ihan siellä alkupaikassa. Jep. Noniin. Okei, meillä on normaalissa biomissa. Jaha, tuu lähellä putoamista heti tähän. Okei, täällä on sinistä mettää täällä takana. Ai yes, ei soul sand biomia, siis tää on niinku... Siis... Mä oon vähän jöpöttää. Komia suoja tähän. Ensimmäistä kästiä. Ei mielellään. Se tulittaa mutta ihan NYT kohtaset. Tulittako vittu mikä pistää tämä plottia tähän ihan ensimmäisenä, koska se alkaa sitä sitten pasko. Ja vähän tsiikaille mitä täällä näkyy. Älä liian kauas lähde, meikä ei kyllä ainakaan lähde kerkkoja vielä takamukat. Mä haluaisin tähän jonkunnäköisen niinku katoa. Joo. Just kästien takia. Miten tää mä käyn kyllä hakkea sitä kiveä lisää. Sitä jotenkin olikin niin vähän. Joo, mä käyn hakemassa tuota normaalista kiveä. No niin, kästi. Oi. Ai Sitä vois kyllä olla se hitoon pataa, mihin vois laittaa sen vedenkin, että niinku... Vai pystyykö sitä enää nykyään tekemään? Kai et sen pystyy. No niin, mulla on täällä vähän kultaa pojille. Here comes the money, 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 money. Dollar, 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 dollar. Ching, ching, bling, bling, got the chatter. You ain't talking money. Stringillä ei tähän mitään. Jaha, no meikä se on sun äiteli. Kato, meikä sai tommosen drycastin tästä. Saikko? Sai. Noniin. Saadaan leijaleita. Nahka mä voin ottaa. Noin, mä oon fiksu poika ja sitten tunnen sitten pia tänne. Tässä nyt jotakin järkevää tämä kaveri tästä. Eikä mitään hiililiusketta. No nyt ensimmäinen hyvää saatana iteen. Tulee ja sieltä roisketta aika juova. Noniin, sieltä yksi. Niitä muuten, totta, niitähän muuten saa treidaamalla. Se on muuten ihan todella vertti. Ja 4 pearlia. No tää on kyllä vittu, mä ehkä vähän väärälle puolelle tein tämä. No en edes tehnyt, kun vittu, mitä mä selitän? Mä oon tänne näin. Tänne puolelle kun mennään. Mä teen pienen tutkimusmaktikon tänne. Ei nää Fortressia ainakaan heti. Joo. Yksi tuplitsesti tohon ja uunikin paralta ja nyt pistää vaikka vähän tuota ja pystyykö raudasta tekemään sitä porttia? Eihän sitä pysty. Mietit, että saisiko tuosta tekee tämmösen niinku rauta trapdoorin, niin sen tekee, että se aukeaa sille aina pystyy ja sille auttaakohan se mitään? Kyllä. Se selviää kokeilla. Niin. Tuppan sitä pois siitä. Mihin suuntaan meillä tuli tuuli?
Mä tarvitaan semmonen vipu. Mä oon eksynyt, saatana. Oota, mä otan takaa semmoisen sulle kortit kohta. Nähdään se mun pallonkin toki. Niin, ei kyllä mä tästä... Nyt tossa kyllä nyt mä... Ehkä se vipuunkin smuutstaneen. Paskoina. Mitä nää on tämmöset läskit sijat, vai mitä nämä onko? Niin ne... Tekee aika hyvin damagea Hokklinit. Onko ne hokklinit? En mä muista mitään. Niin, miksi mä muistan, että hän tuo sitä ovea? Vittu, mä oon kyllä vittu fiksu jätkä. Ei jumalautaa. Vittu nyt mä kuul... Ei! Älä. Vittu alkoi tämmönen magma-kuutio saatana. Tuli tämmösen 1+1 vittu blokki. Tänne meikä sisälle ja alkoi hakkaa, mutta aika kyllä meikä. Joo meikä. Oli siinä nämä seikkailut vähäksi aikaa. Hei näillä kamoilla. Semmonen reissu. Joo, eikä sitä tarvitse paremmat kamppeet kyllä niinku liikaa lähteä ilottelemaan. Ois ollut se Fortressi tossa. Sanoppa muut. Eikä se tosta, nyt mulla on jotenkin semmonen kutina, että kyllä me se jostakin tuosta löydetään, kun me lähdetään sitä hakemaan. Ja väitäikö träikästi tän? Saako sillä niinku tehtyä nyt sitten jotakin? Joo, katso. Lyön tänne. Huolehdin veden saannista. Jaa, se vissiin menee hetki ennen kuin se. Entä kauan? Onneksi ei voi tänne kasvimaalle se vesi. Joo, kun mä jossakin videossa näkin, että se olisi jäänyt hyvin tohon toi. Tappaako se meidät? Ei. Sekä on niinku automaattisesti ystävällinen. Oo. Tähän tolle tehtiin se fucking satuula. Eihän se tuulla voi tehdä. Se pitää löytää. Eikö tähän semmonen erilainen? Onko aja? 3 nahkaa, 2 lasia, 1 villa. Oikein paukoleet lentelee, että jo yläilmässä se vittu pääse alas. Siinä miten sitä ohjataan saattaa? Niin. Se onkin vittu harkkreimaa muuten siinä. Ja mistä en tietäis, mitä se nyt yhtäkkiä kasvaa sitten vaan lähtee, mitä sitten? En minä tiedä, on kyllä nyt vitunkaan väliä. No ei nyt Ei kyllä varmaan oikein mitään isompia tehdä. Niin, paitsi lennetään. Aha, aika niinku hyödyllinen kuitenkin. Oliko sulla villaa? Ei. Eiku onpas, on mulla mustaa villaa itse asiassa. Onko se väliä minkä väristä? Ei katso. Mä otan sen tosta ja aika tee sille. Satuula. Maalauta. No satuula pojille. Tää on kyllä taas toinen on sitten se, että jos sen tarvii sitä lunta, niin mä lähden käymään pikku reissulle. Katsotaan nyt niitä vuoristoa, että Eikö olisi melkein kokoata mennä sen Villager Breederin tässä? se voisi olla ihan hyödyllinen kyllä. Mitäköhän? Täällä toi toinen kylä tästä vuoren päältä. Oikeesti? Juu. Nice. Pistikö ne se ajastimen tuolle kästille muuten? Ei se sitä muista, ei se oo vissiin lähössä siitä mihinkään, että se on niinku... Okei, no niin, mä mietinkin, että tosta aika vittu, että tuossa pitäisi odottaa. Täältä löytyy tämä... Tässä on neteriin laittaa sen veden.
Nyt se on 2 6-levua enchanttia vielä 1 kirjahylly, niin se pitäisi olla maksimi mun mielestä. 1 tai 2, niin se on siinä. Jep. Täällä alkaa Cherry, tommonen alue. Cherry lady. No niin, viimeinen naula arkku niin sanotusti. Ja nyt tulee... 28. Jep. Miksi? Tarvitsee vielä yhden. Tää helkättää. Mihin se yhdessä laittaa? Eikö tää ole ennen riittänyt? Mä oon ihan varma siitä, että on ennen. Ei näköjään. Satulaan. Ihan nopiakin. Joo. Täällä on tänään 1 kyläläinen vappana. Se on niin voitaisiin just se 1 sama. Joo. Mä oon se sillä musta yhden ammattia. treidin Niin, se on lukos. Joo. Silk Touch pikkaksia myy sitä tai kauppias. En tiedä, 500 emerald. Olisin taas yhden kylään tältä. Nois. Näkin aika ison näköinen. Katsotaan, jos löytyisi täältä ne kirjahyllyt. Ja... Se kauppias unille. Tapaa sitä lammasta. Tää on niinku Madventuressa vittu Facto Animals. Tuotan tappaa koiranpennu sen takia, kun En tää... tiedä, mutta tässä on muuten pillakertorni kans vieressä. Onko? Noniin, otappa se koordinaat ylös. Mehän tarvitaan sitä muutenkin, että me saan tehtyä se toteemipari. Jep. Mitkä muuten sun koordinaatit on? Miinus 3400 ja 2500. Tää on miinus 2500 ja 2800. Ei edes kaukana, 1000 blokkia vaan, ei paha. Ei. Ei vittu, älä nyt, hei! Tuon Matti ja Pat saatana pitää vettä tänne. Miten ne saa näin? Niin vasta tätä pääsee sitten pois, eli se on pakko olla se matto tuossa jotenkin. Eihän no, miten no, ei se kyllä, ei niiden pitää sitten eläinten osata hypätä tähän matolle, eihän ne pysty. Ei pysty. Ei pitäisi yhtäkkiä. Käs kiusaa vähän pillakereitä. Hello there. No niin, tämä olikin hyvä reissu. Niin... Kotiin päin. Otapas tätä kompassi tuosta noin, niin osataan kotiin. Taas pikkusen lähellä kuolemaa. Tämä on kyllä välillä niin... Tämä hevosen kanssa mennä tällä metässä, ei tästä oikein niinku... Mitä tää? Pikkuhiljaa, mutta varmasti tällä hevosella tällä metiikösä vettä. Niin. Mikä p***tu pitää tuomosta ääntä? Tuo räikästi piti tuomosta ääntä, mitä ihmettä? Ei se oo vittu kun leijumaan täällä. No kato. Lähteehän se tuolle. Mutta miten se nyt... Lähteekö se niinku... Pitäisikö köyttää johonkin? Vois olla. Me katsotaan äkkiä tuohon. Se muuten leijuu johonkin karkuun. Noniin. Hoppa siinä. Pitäisi laittaa nimi, että se ei diispavana. En mä tiedä, tarvii. Aha, kyllä me laitetaan. Me laitetaan. Paitsi niin, siihen tarvitsee alasin, eikö tarvitsekin. Onko niin halpa tehdä, mutta kai senkin joutuu. Mikäs me tehdään tuon nimeksi? Siemensyöks. No sä se sanoit. Onko siemari? Siemari.
Mennään sillä. Oh, ei mitään maksaa leveli, ihan sama. Aivan sama. Kyllä. Nyt on 30. Mitä nää teet sillä? En mä tiedä. Mä vähän kattelin mitä tänne tulee. Mulla tulis hakkuu Silk Touch, mutta en mä oikeastaan niinku... No ei sitä tarvitse kyllä ainakaan vielä mihinkään. Niin, Project IV, tein tän kypärät. Mä oon vielä 30 leveliä. No niin, siitä lähtee ensimmäinen ja Varilus IV ja Lujitin 3. Aika semmonen perus. Perussetti. Mitäs tälle tulee? Hakkuu Lujitin 3. Ei mielellään. Meikä tulis nyt tos miten V. Niin. Kypärään tulee siedetintä. Housuihin tulis Varilus IV. Mä luultavasti veen ja... Housuihin ihan panssariin, niin siihen riittää, siis siinä siis parhaat on vaan Varilus IV, Luitin 3 ja Mending. Niin ei niinku mitään muuta tarvitse, mutta sitten noihin saappaisiin ja kypäriin tulee sitten se toki Veterfallingit ja sitten hapeettimet ja kun on nämä kaikki on pois. Ja se alkaa tulla tallennusta tunti taas täyteen. Tämmöneksi tällä kertaa käytiin vähän tuolla seikkailemaan kylissä ja ensimmäiset enchantit ja saatiin Seemarikin tuon pikkuhiljaa, se sitä kasvelee ja katsotaan jos ensi jaksoon mennessä se on vähän kasvanutkin, mutta... Kyllä. Laitelkaahan kommentteja taas, että mitä lähdetään tekemään ja muuta, niin ei siinä se on. Moi ja moi. Heipä hei. Outro. Du, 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 du. Ah.